Tervetuloa tänne Star Trek 6 kuvauksiin. Star Trek, joo. Star Trek 2. Meillä on täällä tiimi kovassa työssä. Ohjaajalla piuhoja kädessä. Monen moista. Kuvaajakin säätää kameraa. Ja minä pyöritän tuolia. Toimintaa, Piisa! Meidän kuvaajamme Mr. Aho Mantila tässä ylpeydessä haluaa esitellä itsensä. Nimenomaan pyysi, että nyt kuvataan Mr. Aho Mantila. Joo, eli siis sä puhut nyt keisarin Pirkille. Sä et puhu kapteeni Pirkille tai Pirkille tai kellekään, vaan se on keisarin. Eli sun pitää nyt tuntea se, ja sä puhut tonne. Ja sä yritä unohtaa Aho Mantilan naama. Se ei oo... Hyi saatana! Siis mitä helvettiä? Täällä on jotain. No niin, ja kato. Se on siinä. Ja sä sanot sen. Ja nyt sano sen mulle. Moi moi ja hei hei. Aivan, hei hei ja moi moi. Mekin ollaan lammaisista. Meistä tulee amerikkalaisia. Ennen kuin tää elokuva on loppunut, me ollaan kaikki läskejä. Ihan hyvältä kuulostaa. Esa herjaa minua. Synnytys. Just nyt kiinnosta! Black as a soul, I'd rather die than give you control. Bow down before the one you serve. You're going to get what